Tervetuloa Taisto TV:hen seuraamaan huippuhetkiä ottelusta Haku Baltika Töölön Taisto. Hauks Kärvinen laittaa meille heti tähän jotain yhteenvetoa tähän matsista, Nyt röyhi. Ja röyhiminen alkoi Töölön Taiston hallinnalla 1-0 maalin jälkeen heti seuranneesta vapaapotkutilanteesta Kärppänä Haaskalla Ville Valkoma. Tilanne Taistolle 2-0. Maku Baltika ei kuitenkaan 2-0 maalista lannistunut ja taistopuolustuksen uinuessa. Pallo pelataan Janne Merikallion käteen ja tilanteesta seurasi varoitus ja vapaa potku, josta Maku Baltika 2-1 kavennus. Kavennuksen jälkeen Baltika jatkoi hallintaansa, mutta ei saanut paikoistaan maalia, joten taukotilanteeksi kirjattiin Töölön Taistolle 2-1 johto. Taiston kokemattomuus kuitenkin kostautui toisen puoliajan alussa, kun Baltika sai vapaapotkun ja 2-2 tasoitusmaali syntyy komean vapaapotkutilanteen jälkeen. Baltika jatkoi painostustaan, eikä edes Stockmannin vaaterekkejä muistuttavat taistokannattajat saaneet punapaitojen peliin ryhtiä. Joten rynnistyksen päätteeksi taistopuolustuksen uinuessa Baltika 3-2 johtaa. Johtomallin jälkeen taistopelaajat kuitenkin heräsivät taistelemaan ja virhettä seuranneesta vapaapotkusta Santeri Ilvesniemen nappikeskitys oikealle Riku Nuutiselle, joka jatkaa suoraan taistodebytantti Anton Halmeelle ja komea kaukoveto suoraan oikean yläkulmaan. Debyytti maali! Komea maali. Tärkeään paikkaan. Enempää maaleja ei ottelussa nähty, joten divariavauksesta kotiin viemiseksi. 1 piste. Vaikea matka.